Tervetuloa taas Pokemon Shining Pearl Nuzlockeen. Jatketaan tänään matkaa siitä, mihin jäätiin viimeksi. Toivottavasti äänet on taas hyviä ja niin edelleen. Mikki voi varmaan vähän nostaa. Joo, ei se tuu kaveras ainakaan hirveästi, joten... Joo. Tosiaan, me laitettiin viimeksi tänne se hunaja. Niin käydään katsomassa, jos me saataisiin sieltä nyt Pokemoni. Aha. Ei saada. Ei mitään, miten tää toimii. Kertokaa mulle kommenteissa, miten tuo toimii tai hunaja, mä en tiedä. Tosiaan nyt on jo pari päivää mennyt viime kuvauksista, niin jos se oli silleen ajan mukaan, niin sit se pitäisi olla, tai sitten olisi mennyt seuraavana päivänä heti. Joo. Mistäs me napattiin se Tää on käytävä kuin täältä näkee tälle bokseille. Tämä oli mun mielestä Route 205, joo. Elikkä sieltä ei saada uutta Pokemonia enää. Mutta lähdetään eteenpäin. Onks tää koulutta? Ei. Tuolla on itemi. X-Attack. En tiedä, tuntuu käyttää nyt X-itemeitä, mutta jos tarvii, niin mä käytän. Parempi käyttää niitä, kun joku Pokemoni kuolisi. Ei täällä ole niljaa Pokemoni, varmaan keudutaan kaikki. Nää on vaan Sturdin, niin ne ei kuole yhdestä. Eli mulla on Kaikreikana. Joo, no... Kyllä ne menee tällä. Joo, ja sillä ei ollut ainakaan Sturdia. Joo. No mä en nyt katso tonne sen rekordaa nytten, niin... Pitäis toimia sillä. Machop. Kyllä meidän Machop sen Machopin voittaa. 11 levelua. Ja tosiaan, jos kuuluu kameraan tai sitten kameraan, kun mikrofonin kuuluu, niin sulot on ehkä vähän pitää sitten välillä ovea. Joo, ei ollut paha. Eiköhän me saada toi nyt tällä alas. Sitten sillä on vielä kaksi Pokemonia. Joo. Kaikille vähän leveliä sieltä. Olisiko tollakin joku muu kuin Sturdi? Oli, hyvä. Ei pääse ainakaan iskemään mennä. Ja mun ei pitänyt katsoa tuolla. Artulle leveliä sieltä. Sillä on tosiaan sen miinus... Miinus attack nature, niin se on vähän huono. Kokeillaan pärjätä sillä. No sweep. Sinne menee Bidoof. Jännä, että Hikeri oli muuten Bidoofi. Tosiaan, se oli siinä. Se oli aika nopea matsi. Kuitenkin, vaikka oli 4 pokea. Mä käytän Potionin. Joo, sitten eteenpäin. Tossa olisi kouluttaja. Tossa on toinen Hikeri. Vedetään tää kouluttaja ensin tästä. Tää siis on Hikeri kouluttaja, mutta kuitenkin. Mikä onks tää joku ace-traineri vai? Camper. Joo, Camper tää. Joo, äijä. Joo, toivottavasti tälläkin olisi joku muu kuin Sturdi. Aha, se ei olisi muutenkaan kuollut yhdestä. Se speedi tippuu. Sandstorm. Miksi kaikki keudutat käyttämään Sandstormia kuolee sitten? Tää on muuten hieno tää tausta tässä. Miten se on nopeampi? Niin sillä on varmaan joku ability, että sen speedi nousee Sandstormissa. Onkohan keudutella sellaista? Luultavasti on. Kertoo, oli nopeampi. Hedgeville leveli. Statsit on kyllä erittäin huonot.
sen pitäisi saada kehittyä. Onko se 20 level, kun zubat kehittyy? Ei siihen mene kauan. Sinä taistelet, joo. Sitten mun facecam muuten oikeassa kohdassa tuossa näytöllä. Tämä katsoa kohta. Se on ainakin silleen, että se peittää ne koulut tähän tosta. Nyt joo, on se oikeassa kohdassa. Knockoffia vaan. Tuolla tuskin itemiä on, mutta kyllä tää nyt tehoaa paremmin kuin noin fightingissa. Koska se resistaa fightingia. Joo. Poison pointti, no joo, kiva. Miksi emme saatu pudevia? Tai näyttää kiva, kun se heiltä sellainen. Ehkä me saadaan Eterna Forestista pudeva. Tai jostain muualta. Knoko. Ja sinne menee pudeva. Mitäs seuraavaksi? Olipas tällä vielä yksi Pokemoni? Ei ollut, oli vain yksi. No niin. Mutta sillä oli vain yksi, sillä ei ollut vielä yhtä. Okei. Selkeä homma. Tosta me ei saada encounteria. Oliko tässä joku itemi? On, no niin hyvä. Toi me hakattiin jo. Tuo alhaalla olisi. Mä en tiedä kumpaan tässä nyt piti mennä, niin mennään tänne ylös hakkaamaan. Mä unohdin hiilata sen poisoni, niin voi vitsi. Toisaalta täällä on vaan yksi Pokemoni. Onyx. Kuka muistaa se Onyx? Oletteko kattonut ne edelliset jaksot? Voi vitsi. Se on nopeempi. No joo. Ei tässä mitään hätää. Silloin Sturky, eikö niin? Nyt se on hitaampi. Ei ollut Sturky vai? Okei. Okay. Se ei vaan halunnut kuolla. Tää nyt se kuolee. Ei muuten ollut vieläkään hitaampi, eli Onyx on aika nopea näköjään. Tai sit tää matchup on vaan todella hidas. Tää oli yle leveli. Kattokaa nyt mitä hyvät statsit sillä on. Attackii 0 ja Special Defensee 0. Eiköhän me saada siitä joskus ihan hyvä kyörätys. Toivottavasti. Nyt me hiilataan se. Ennen kuin se unohtuu. Eka potioni. Ja sit antidootti. Väärä Pokemoni. Ihme, kun ei teho. Aha. Keveli suoraan se eteen. Kyllä mennä hakentua itemi ensin, mutta ihan sama. Olisin mä tän kuitenkin hakannut. Ah, silläkin on matchoppi. Niin. Toinen matchoppi jo. Katsotaan menisikö tääkin yhdestä. Ei se edelleen mennyt, mut menisikö tää. Ollaan nopeampia, koska ollaan isompi levelisiä. Se speedi tippuu. Ei menny yhdestä. Tuhlaa vuorossa fokus energiin, kun ei se pääse iskemään, niin ei se saa krittiä. Kätevää. Sinne menee matchup. Jee. Tuleeko leveliä? Ei juuri tule leveli, mahtavaa. Silloin on attack ja special attack melkein sama. Katsotaan käytänkö sitä, kun mulla on toi kyörädoskin tossa. Tai magikarppi, josta tulee kyörädos. Toisaalta sen kyörädoksella on sitten miinus attack nature. Se voi olla vähän huono. No onks tää sellainen paikka, jos mä hiilata? On. Hyvä. Tällä pitää puhua varmaan. Joo. Hei, ilmanen hiilaus. Ja sit jatkuu. Tää alhaalla mä en vielä käynyt, eli täältä tulee superpotioni. Ja mitäs muuta? Aha. No, nyt mä yritän menee sieltä takas. Berryt pitää hakea. Otinkohan mä sitä itemiä tuottan sillan toiselta puolelta. Eli mä menin aluksi oikeet reittiin, kun ei täältä olisi päässyt. En ottanut täältä sitä itemiä.
Pokepallo, okei. Okay. Kielpaa. Onks tää kouluttaja? On. Joo. Piknikker. Ei, sun on Shinx. Meilläkin on Shinx, mutta se on boksissa. Intimidate, vitsi. Ärsyttävä, kun pitää tollasia jättää. Joo. On sweep. Ei ihan mennyt yhdestä voi. Mitäs se käyttää? Thundershock. Ei toi tee mitään. Mitä revenge. No. Iskeekö tää muuten aina vikana? En muuten ole varma. Pitää hiilaa siinä mökissä taas, kun päästään sinne. Patsurisu. Nyt katsotaan muuten iskeekö se vikana. Ei siinä lue ainakaan, että se iskisi vikana. Mutta se tekee enemmän vahinkoa, jos vastustaja on ehtinyt hyökätä jo sun sillä vuorolla, kun sä käytit sitä. Ja todella vähän tehtiin muuten damage. Eikö se käyttänyt jonkun charmin vai minkä se käytti? Baby Dolassi. Kuitenkin. Joku Crowley se oli vaan. Ainakin tää oli Crowley. En mä tiedä, jos silläkin oli joku 3 attackin miinustavaa iskua. Erittäin hyödyllinen iskusetti, mutta... Niin kuin siellä meidän patsuukin sulla. No sinne se meni. Heads vie Seekoa, saa leveliä. Seekohan pitää heittää boksilla sit kun saadaan joku muu tiimiläinen, mut kun se on se on niin iso level, niin mä pidän sen tossa, se saa mennä hyvin aikaiseksi jos tarvii. Sitten takaisin sinne hiilausmökkiin ja siitä eteenpäin yritetään No hakataan tää ensin. Ei tarvi tän tekemiä vahinkoja hiilata sit erikseen. Ihan kätevä. Joo. Jos tässä jaksossa nyt vielä mennään pikkasen eteenpäin. Katsotaan jos tosta nyt löytyy jotakin. Tai vähän pidempi jakso. Low sweep. Ja se menee yhdestä. Okei, aika hyvä. Ja ei tullut leveliä. Kehittyiköhän matchup leveli 20 myös? Voisin muuten ennen seuraavaa rekordosessiota sit kehittää tän matchampiksi. Jos se siis kehittyy nyt. Niin tällä piti puhua. Koska olisi ihan hyvä olla matchampi tässä tiimissä eikä mikään matchoke. Ja Sulo huutaa nyt siellä ainakin. Siinä on... Tää on, onks tää kouluttaja? Itseasiassa tossa on seuraavaksi tuo Eternal Forest eikä ookki. On jo tuolta ei pääse mihinkään. Mä sanoisin, että me jätetään Eternal Forest ensi jaksoon, koska se olisi aika järkevää. Me otettiin kaikki tältä routelta, eli täällä ei ole meidän mitään. No hei, jätetään Eternal Forest ensi jaksoon, tallennetaan tästä nyt nopea. Noin, katsotaan nyt nopea tosta sitten vielä, että saadaan tähän jaksoa tai sisältö, ettei tää niin lyhyt. Attack 35, täällä on special attack isompi kuin täällä on attack, okei. Tosiaan vaan 30 attackia. Todella huono kyllä tää. Pitäis saada joku parempi tulitippi ehkä. Tai sit mä käytän sillä spesiaali-iskuja. Joo. Ja erittäin hidas No Magikarp on yhtä nopea kuin meidän Seekoa. Niillä on levelieroakin vielä muutama leveli. Ketäs meillä oli boksilla? Festy. Joo, en edes sanottu, niin vaikea nimi. Joo, no en mä näillä korvaa Seekoita vielä. Tehdään tänne, hei tämmönen Rip. Tuonne laitetaan sitten kuolleet pokemonit, kun niitä tulee. Joo. Tää on muuten hyvä, kun tuossa boksinkin kohdalla on.
Niin tota, toi mun facecam ei tuu minkään etäälle mä Pokemonin kohdalla. Noin. Joo, no niin, tällainen tää oli vielä toisen kerran sitten, vaikka mä jatkan tästä heti seuraavaan jaksoon, mutta me nähdään ensi jaksossa Eterna Forestiin. Tilaa, tykkää ja niin edelleen. Joo. Heippa.